Hyvää huomenta. No niin, sitten tähän arkiseen kevät koulutyöhön on vuorossa tänä aamuna sitten tällainen juhlahetki. Hyvä, että näitä tällaisiakin aina keritään vähän järjestellä. Elikkä tänä aamuna nyt sitten vietetään tällainen yläkoulun 100-vuotisjuhlahetki. Ja ajatuksena ja tarkoituksena, että mistä tähän hetkeen on tultu, mitä asioita on tapahtunut, että ollaan tällä hetkellä täällä koulussa ja käydään Alavuden yläkoulua. Aina pitää tietää vähän historiasta ja taustoista. Sillä lailla ymmärretään paremmin tätä nykyhetkeä. Meillä tänä päivänä on historioitsijana Kyösti Härkönen. Kyösti on kaupungin pitkäaikainen työntekijä, koulunjohtaja, rehtori, erityisopettaja. Ja hän on perehtynyt tähän Alavuden kouluhistoriaan erityisen hyvin ja tietää, mistä ollaan lähdetty ja mikä on homman nimi. Ja nyt tässä seuraa tällainen video ja kuvamateriaali esitys, jota Kyösti sitten selostaa. Ja nyt sitten näihin kaikkiin kuviin ja näihin niin keskitytään ja katsotaan ja kuunnellaan tarkasti, mikä on sanoma, ja sillä lailla saadaan tästä mahdollisimman paljon irti ja sillä lailla ollaan kärryillä kaikista parhaiten. Minun puolestani annan mikrofonin Kyöstille. Ole hyvä. Kiitos, Pasi. Hyvää huomenta myös mun puolesta. On kiva nähdä nuoria innokkaita ihmisiä ja opiskelijoita. Näin runsaasti. On muuten kiva nähdä myös vanhoja opettajakollegoita. Mulla on ollut ajatus pitkän aikaa se, että tämä vanhan keskikoulun, nykyisen yläkoulun 100-vuotisjuhla tulee jollain tavalla kyllä saattaa toteutettavaksi. Ja onneksi meillä on täällä rehtori, joka oli samaa mieltä, että tällainen juhla järjestetään. Tässä mä lähden kertomaan tätä tarinaa 1800-luvun lopulta nopeasti sieltä. Alavus oli 1800-luvulla sivistyksen suhteen, eli semmoista kuin Stenbeckin aikaa. Täällä oli rovastikirkkoherra Stenbeck ja Stenbeckin suku, joka vaikutti hyvin voimakkaasti myös koko valtakunnassa suomalaisuuden sivistyksen muodossa. 1902 Alavudelle tuli Kurikasta opettaja nimeltään Juhani Ahtiluoto. Juhani Ahtiluoto oli kulttuurin sivistyksen monitoimitaitaja, ahkera persoona. Hänen kuvansa on tässä nyt. Juhani Ahtiluoto perusti muun muassa 1903 Alavuden nuorisoseuran. Hän suunnitteli, oikeastaan oli myös rakentamisen johtaja, hän suunnitteli Alavuden nuorisoseuran, joka tässä 2-3 vuotta sitten poltettiin.
Hän teki musiikkia, järjesti tuhansia tilaisuuksia, joissa hän esiintyi, joihin hän oli kirjoittanut näytelmät, hankkinut tarjottavat ja kaiken. Hän oli todella työmyyrä. Ja me aloitetaan tämä tilaisuus Juhani Ahtiluodon kunniaksi. Ja toinen asia, mikä on nyt ihan ajankohtainen täällä. Alavuoden puhallinorkesteri täyttää 150 vuotta. Ja nyt tulevana sunnuntaina tässä tilassa puhallinorkesteri pitää konsertin. Ja siellä on myös avustavana muun muassa Pauli Hanhiniemi. Laitetaan tähän aluksi Juhani Ahtiluodon säveltämä kappale Marssi, Alavuoden puhallinorkesterin kunniamarssi, Hurstipotuumenlouvon marssi, vaikea nimi, Hurstipotuumenlouvon marssi. Kuunnellaan tämä aluksi ja sitten mennään koululaisille. Tässä oli iloiset tunnelmat. Juhani Ahtiluodon aikana kuitenkin tässä koulutiivissä ja koulun pihassa tapahtui edes erittäin ikävä tapahtuma. Mennään, ei tähän seuraavaan, vaan seuraavaan. Yksi kuopia. Tapahtui nimittäin 1915 sillä tavalla, että Alavuoden toinen kansakoulurakennus, joka sijaitsi suurin piirtein tuossa kohtaa, missä nyt on käsityö, tekstiilityöluokka, syttyi tulipalo koulun yläkerrassa. Yläkerrassa asui tämän Juhani Ahtiluodon äiti, sokea mummo, joka siihen aikaan poltteli piippu. Silloin poltti naisetkin piippua. Ja niin kävi, että syttyi tulipalo ja tämä mummo menehtyi siellä tulipalon niin kuin seurauksena. Tässä on väkeä. Ei mitään ollut tehtävissä, hirsirakennus paloi pois. No, tämä oli yksi tapahtuma, nimittäin näiden koulujen kanssa kävi sitten myöhemminkin vähän huonosti, mutta uuden rakentamiseen lähdettiin kyllä heti ja uusi valmistuikin sitten parin vuoden kuluttua. Otetaanpa pikkusen taaksepäin ja lähdetään tästä Alavuoden keskikoulun asiasta eteenpäin. Tässä on kuva. Tämä voisi joku tunnistaa tämän vasemmanpuolimmaisen rakennuksen. Se sijaitsee aseman koulupihassa tällä hetkelläkin. Aseman koulussa käyneet tietää, että siellä on ollut käsityötila. Ja se on vanhin rakennus, toi harmaa. Valmistui 1921. Se oli se rakennus,
Ennekä ensimmäisenä tämä Alavuden keskikoulu toimintaansa sai aloittamaan. Nimittäin Alavudella oli puuhattu 1900-luvun alussa oppikoulua. Oppikoulua, joka olisi kansakoulun rinnakkaiskoulu. Oppikouluja oli Vaasan läänissä tai tällä alueella harvakseltaan Vaasassa, Isossakyrössä, Lapualla, Seinäjoella. Alavudella lähdettiin jo 1905 tekemään työtä sen eteen, että tänne koulu saataisiin. Ja oltiin myös yhteydessä lapualaisten kanssa, että tehtäisiin yhdessä aluekoulu, mutta se asia sitten kuitenkin tyrehtyi. Mutta Alavudella se asia ei sammunut, vaan jatkettiin ja niin päästiin eteenpäin, että vuonna 1922 syyskuun 6. päivä pystyttiin aloittamaan kouluaseman tuossa uudisrakennuksen yläkerrassa. Aikaisemmin oli jo 21 pidetty kotikoulua. Sitä pidettiin pikkupappilassa ja silloisen kansallisosakepankin tiloissa. Mutta se koulu oli vain, että siellä oli ihan muutama oppilas ja ne oppilaat menivät sitten Seinäjoelle suorittamaan niin kuin keväällä tutkintonsa. Ja ne olivat ihan alku ykkös-kakkosluokkalaisia. Mä tähän yhteyteen kerron vähän, että kun tämä koulujärjestelmä on muuttunut, niin aikaisemmin oli kiertokoulua, alakoulua, jatkokoulua maaseudulla. Tällainen sana kuin oppikoulu, se tulisi olemaan sellainen koulu, mihin lähdetään eri tietä. Kansakoulun neljänneltä pyrittiin oppikouluun, oli kaksipäiväiset pääsykokeet. Sinne saattoi pyrkiä myös viidenneltä. Ja se tiesi, jos lähti oppikoulutielle, se kesti alun pitäen 5 vuotta. Oppikoulun 5. luokka vastasi tämän päivän yläkoulun 9. Ja toiset jatkoivat kansakoulussa 7. luokkaa ja kävivät sitten kansalaiskoulua tai vastaavaa jatkokoulua 1 tai 2. No joo, nyt oltiin siis päästy tuonne. Siellä oli aika vaatimattomat tilat tuolla yläkerrassa. Opettajan asuntoa jouduttiin käyttämään opettajahuoneena. Oli 1 tila, muutama luokka. Ja oli ahdasta ja epäkäytännöllistä. Kun koulu alkoi, niin saatiin oppilaita seuraavasti. Eli nyt oli niin kuin 1. luokka, joka vastasi tämän päivän peruskoululiitosta. 1. luokalle saatiin 14 oppilasta, 2. luokalle 5 ja 3. luokalle 5. Koulun ylläpito tuli suhteellisen kalliiksi tällaisella oppilasmäärällä. Mutta jostakin ne rahat kerättiin. Kaikkien vaikeuksien jälkeen päädyttiin kuitenkin, että nyt laajennetaan koulua, luodaan lisää mahdollisuuksia oppilaille. Ja niin päädyttiinkin sitten seuraavaan. Tässä on yksi Alavuden historian kauneimmista rakennuksista, Virtala nimeltään. Tämä rakennus sijaitsi nykyisen terveyskeskuksen pihan kohdalla. Se purettiin pois, se myytiin huutokaupalla. 1000 markkaa siitä maksettiin. Se oli alun perin taiteilija Uno Alangon kesähuvila. Sitä ennen se oli ollut Kruununvoudin. Ja perustettiin semmoinen osakeyhtiö, Koulutalo Oy, ja tässä oli mukana ihan yksityishenkilöitä, ja he ostivat tämän rakennuksen Alavuden keskikoulun uudeksi toimitilaksi. No joo, mennäänpä eteenpäin sitten.
Tässä tämä kuva on tuon ajan Virtalan koulurakennuksessa olevista oppilaista. Siellä on koululakit. Olisi varmaan teillekin hyvä, että tuommoinen musta limppis ja siinä Alavuden yhteiskoulun logo otsassa. Että kaikilla olisi samanlaiset lakit. Tämä kuva on otettu tuosta joen törmältä siitä sairaalan tai terveyskeskuksen niin kuin joen puoleiselta törmältä. Oppilaita oli aika paljon, tai se oli jo toista sataa. Eli vuosi 2023. Koulu toimi tuossa Virtalan talossa sitten muutaman vuoden. Otetaan seuraava kuva. Siinä opettajakunta istuu rappusilla. Heistä en ketään tunne, mutta kuullut ole. Ja toinen vasemmalta oli rovasti Paavo Huida. Hän oli tämmöinen aika mahti rovasti vielä 60-luvulla. Ja mä muistan, kun pikkupoikana olin isän olkapäillä tämän Paavo Huidan hautajaisissa. Silloin on ollut Alavuden kirkossa eniten väkiä, mitä koskaan. Hän oli koulutoimessa mukana. Ja tässä on sitten muut Kaistila, Seppälä, Hannula, Valkis, Elomaa ja Kaisti. No joo, kuitenkin kävi niin, että tämäkin koulurakennus rupesi käymään ahtaaksi. Se oli rakennettu asunnoksi, taloksi ja siitä puuttui hyvin oleellisia tiloja, mitä koulu tarvitsi. No joo, vielä tuohon, kun tuonne kouluun muutettiin, niin tarina kertoo, että asemalta kun lähdettiin sieltä ensimmäisestä koulusta, niin ei ollut kalusteita. Opettajalla oli sen kartta olkapäällä ja ehkä joku jakkara. Ja kun täällä koulua käytiin, niin ei ollut pulpetteja. Opettaja istui ikkunalaudalla ja oppilaat lattia. Juu, sillä lailla aloitettiin. No niin, mennäänpä seuraavaan. Koko ajan oli tällä koulun kannatusyhdistyksellä toive siitä, että saataisiin oma koulu, rakennettaisiin ihan oma koulu. Ja minnekä se rakennettaisiin, niin arvatkaapa, mistä tämä kuva on otettu. Joku voi sieltä hahmottaa. Anteeksi, mä kuulun. No niin, tämä on tämä vanha kantatie 66, kirkkokangas. Se oli aikaisemmin tällainen mäntykangas, kuiva kangaspetse ja hiekkahari. Se oli ylempänä kuin tämä koulu, mutta sitten kun on tehty tiejärjestelyjä, niin kaikki tuosta on painettu pois. Tie menee nyt tuolta alta, töysäntiä menee yli. Tämän paikan omisti aikoinaan Alavuden seurakunta. Ja seurakunta ei ollut oikein innokas antavaa tiloja taikka tonttia kouluun. Että tämä oli niin kuin seurakunnan Schroderus-nimisen rovastin nimen mielestä kauneimpia paikkoja, joka pitäisi säilyttää. Tämä Schroderus oli aikamoinen herra ja häntä pelättiin oikeastaan täällä kunnassa. Mutta silloin kun on tiukka paikka, niin silloin astuu naiset esiin. Opettajakunnan musiikinopettajan vaimo oli nimeltään Lempi Kaistila. Hän ei ollut opettaja, mutta hän oli usein sijainen. Niin kävi sillä tavalla, että Lempi Kaistila sai tehtäväkseen mennä tämän Schroderuksen puheille kysymään tätä kiinteistöä tulevaa koulua varten. Schroderus oli pikkusen empivä, eikä se sitä oikein hyväksynyt, mutta kuitenkin, kun Schroderus oli kunnanvaltuuston puheenjohtaja, niin hän toi seuraavaan kokoukseen sen tonttikaupan ja se tonttikauppa sai myönteisen päätöksen. Eli sen Alavuden keskikoulun kannatusyhdistys sai ostettua sitten vasemmanpuolisen tontin tuosta, eli tuon Monton vieras ja Kuntolutran välisen alueen. Mennäänpä seuraavaan.
No niin, kun päästiin tontin omistajaksi, niin hyvin nopeasti sitten eteni asiat niin, että 1927 kannatusyhdistys pyysi eräältä arkkitehdiltä, hänen nimensä oli Toivo Salervo, että hän suunnittelisi Alavuoden uuden oppikoulurakennuksen. Tämä kuva on, jos joku muistaa sen vanhan koulun tuosta, joka on purettu 2013, niin tämä on siitä nurkalta, siitä vasemmanpuoliselta nurkalta. Siinä on mullekin tuttu henkilö eräs. Toi mies, jolla on musta liivi ja valkoinen paita. Hän on mun enoni Urho Aaltak nimeltään. 28 vuotta. Tuo koulu rakennettiin, niin tuossa vieressä monttoa edelsi semmoinen, että se oli santamonttu, diamanottopaikka. Koulurakennuksen tiilet rakennettiin paikan päällä betoniin hiemästä. Ja se nousee aika nopeasti, ihan käsityötä. Mennäänpä seuraavaan kuvaan. No tässä on jolla on jo seinää nousemassa, nostamassa korkeammalle. Tuossa on nuo isot tuollaiset parrut, jotka näkyy tuossa maassa. Ne olivat sellaiset parrut, jotka laitettiin kakkoskerroksen sinne välikaton tukiparruiksi. Kuinka ollakaan, kun mä näin tämän kuvan ja sitten mä kävin 2013 kesällä siinä purkutyömaalla. Niin nämä samat tukit, nämä parrut, ne oli punahonkaa, pitkiä isoja. Ne oli ihan niin kuin uutta tavaraa niin siinä pihassa, kun oli purettu sieltä välikatosta. Ja sen verran mun pitää tähän kuvaan vielä, koska täällä on ihan lähisukulainenkin. Tuo Hilppupäinen mummo tuossa on mun äitini äiti, Sanna Aaltak. Hän asui tuossa koulun vieressä, jossa mäkin olen syntynyt, niin hän huolehti sitten työmaalla ruokailusta. Että tällainen sitten historiallinen yhteys. Mennään seuraavaan kuvaan sitten. Nyt ollaan 1928, saman vuoden aikana, kun milloin aloitettiin. Näette nuo tukirakenteet, tellingit. Siinä on koulu saanut jo muotoansa. Ja se koulun rakennus valmistui hyvin nopeasti, yhdessä vuodessa. Ihan, mutta se perustui siihen, että siellä oli miehiä ja miehiä töissä. Siinä santamontossa, josta se hiekka otettiin, niin on semmoinen kuva, ja se on jossakin on Alavuoden historiassakin, kun siellä on kymmeniä hevosia kottikärryjen kanssa, ja hevosilla tuotiin sitä hiekkaa sinne, ja sitten tehtiin ne betonitiilit. No joo, tässä eletään hyvää vaihetta. On niin kuin tunnelma se, että nyt me päästään ihan uuteen alkuun. Mennäänpä sitten seuraavaan. Nyt ollaan siinä vaiheessa, että koulu on valmistunut. Sitä on jo pidetty lähes 20 vuotta. Ja kouluun on rakennettu lisäosa. Nuo kuusi ikkunaa oikealla on sitä alkuperäistä ja kolme tässä vasemmalla on sitten vuonna 1947 valmistunutta osaa. Tuohon aikaan 1947 polkupyörä oli pop, niin kuin huomaatte. Ja vielä huomaatte, että kuinka hyvässä järjestyksessä. Se oppilaiden pyörät on tuolla noin. Ei siellä ole seinustalla. On siellä muutama, mutta periaatteessa on telineissä kaikki. Se oli kaunis rakennus. Mä en sitä sen enempää, koska mä en halua ottaa kantaa tässä tiettyihin asioihin, mutta yleensä kun ajatellaan tätä oppikoulun syntyä ja muodostumista, niin esimerkiksi itselle, teidän vanhemmille, isovanhemmille, oppikoulupaikkakunnalla oli mahdollisuus, se oli sosiaalisen nousun mahdollisuus. Oppikoulun kautta pääsi eteenpäin, sitten lopuksi tästäkin mennään, että pääsi yliopistoon ja niin pitkälle kuin rahkeet riittivät.
Mutta eihän oppikoulu ollut kaikille ihan itsestäänselvyys. Se oli maksullinen koulu. Kirjat piti maksaa. Lukukausimaksut piti maksaa. Matkat piti maksaa. Silloin ei vielä yhteiskunta osallistu tämän koulun kustannuksiin muuta kuin tietyllä avustuksella. Niin kun oli saatu se 28, joka oli tuo äskeinen vaihe, jossa oli ne rakennustelineet, niin siinä oli 5 luokkahuonetta, juhlasali, opettajahuone. Siellä oli jopa suihkutilat sitten alakerrassa jo siihen aikaan. Lämpöiset suihkut. Puulämmitteinen. Ja sen verran tässä kuvassa mä en tiedä näettekö, mutta tuossa keskellä koulurakennusta on tuollaiset ilmanvaihtotötterät, tuollaiset raketit. Ja siellä on 2 tuollaista, ne on taottuja teräsviirejä. Kun tuo koulurakennus purettiin, niin yksi kaveri oli pelastanut ne sieltä purkurumusta. Oli ilmoitus tuolla K-Marketin taululla, että ollaan myymässä tämmöiset, niin minä ostin ne sitten itselleni. Ja nyt ne on mulla kotona terassilla. Mä oon tehnyt niihin jalustat ja ne on ihan juhlavat, hienot tavoitut jutut. Ja ne on iso muisto sitten tuosta koulusta. Niin silloin kun toi oli 28-40-luvulla, tämä kouluhan toimi sitten yhteisölle Alavuden, Ähtärin, Lehtimäen, Peräseinäjoen oppilaille suunnattu koulu, kuortanilaisia minulle. Että se oli niin kuin alueen oppikoulu. Ja sitten vuonna 1947 opetusministeriö hyväksyi sen, että Alavuden keskikoulu saa oikeudet lukiokouluun ja lukio-opetukseen. Ja niin kävi, että Alavudella se aloitettiin ja lukiosta valmistui ensimmäiset ylioppilaat 1950. Ja näiden ensimmäisten ylioppilaiden joukossa on muun muassa teidän koulun vahtimestarin Antin äiti, Elli Heikkilä. Hän on vielä elossa. Joo, olisiko kysymyksiä tässä? Mä oon laittanut ylös, mutta mä täältä näitä voi olla hyvin oleellisia juttuja. Että. Ja miksi mä puhun nyt tästä, niin kun puhutaan yhteiskoulusta, jonka nimen se koulu sitten saikin, keskikoulusta tuli yhteiskoulu, yhteiskoulusta tuli sitten myöhemmin yläaste ja yläasteesta tuli yläkoulu. Tällainen, ja tämä on niin kuin 4 koulunimikkeen juhla tänä päivänä. Ja niin kuin sanoin, niin teidän luokat 9, 8 ja 7 vastasi tämän oppikoulun, yhteiskoulun 5, 4 ja 3. Että silloin kun oppikoulussa oli 5, niin silloin mentiin kevätretkelle. Silloin pidettiin 5 kansallispukuja viimeisellä viikolla ja tällaisia juttuja. Mä nyt tähän mainitsen tästä, vaikka ehkä se ei teille paljon sanokaan, niin kun mennään seuraavaan kuvaan. Koululla oli alun perin ensimmäinen rehtori, oli tämän kotikoulun johtaja, oli pastori Lauri Vuorikoski. Hän oli 1 vuoden. Ja ensimmäinen varsinainen johtaja oli nainen, jota ei ole sitten sen jälkeen ollutkaan, Iida Hannula. Hän oli 11 vuotta rehtori. Sitten mun pitää mainita täällä, sotavuosien aikana oli rehtorina 34-45 tämmöinen henkilö kuin Aarre Vuorijoki. Ja hänestä on kirjoitettu niin ylistäviä sanoja, että kuinka rehtori voi olla ihminen. Rehtori oli kaikkien puolesta henkinen johtaja, rohkea ja koulua eteenpäin. Mutta hän sitten lähti Alavudelta pois sodan jälkeen, mutta on iso maininta siitä. Sodan aikana rehtorin tehtäviä hoitetaan rovasti Paavo Huida. Mä en tiedä, hän ei ole ollut rintamalla sitten.
Mutta tuli sitten vielä toinenkin naisrehtori vuodeksi. Semmoinen henkilö kuin Paula Aura. Mä oon nähnyt kuvia tästä Paula Aurasta. Hän oli ainakin yhtä tyylikäs kuin Lenita Aineisto. Vaalea, kaunotar. Ilmeisesti muutti Seinäjoelle ja on siellä tämän uransa. Jos tulee tämmöinen kuin Paula Aura nimi vastaan, niin hän on ollut Alvoden yhteiskoulurehtori. No sitten kun sota oli loppunut, niin Alvodelle saatiin hyvin merkittävä henkilö rehtorin virkaan. Lieksasta tuli tänne rehtoriksi Veli Lumiala. Veli Lumiala oli aikoinaan sodan aikana toiminut tykistökenraali Kenosen oikeana kätenä. Hän oli matemaatikko, fyysikko, humanisti. Hän oli aika lailla toinen persoona. Tämä kuva, joka tässä nyt on esillä, niin tämä on sitten tästä yhteiskouluvaiheesta. Ja tässä on pari opettajaa, jotka on mullakin ollut. Tuo vasemmanpuolimmainen lumitasan vieressä on Jorma Järvinen. Hänen lempinimensä oli Pappa. Sitten oikeanpuolimmainen mieshenkilö oli liikunnanopettaja Veikko Laula. Hänestä mä kerron vielä myöhemmin. Joo, mennään seuraavaan kuvaan sitten. Tässä on opettajakunta. Jopa minäkin muistan tuon pitkän opettajapöydän. Opettajakunnassa oli silloin aika lailla kuitenkin tasan ainakin miehet ja naiset. Ehkä naisia on tässä enemmän. Mä en nyt tästä rupea nimiä kuvettelemaan, mutta siellä nyt ainakin perällä on sellainen persoona kuin Sylvi Sääski, joka oli äidinkielen opettaja tietenkin sitten Lumiolla ja nämä tässä. Mutta niin, tämä opettajahuone sijaitsi siinä rakennuksessa, joka purettiin vuodesta 2013. Toi koulun kasvaminen vuosittain oli melko moista. Ja varsinkin silloin, kun siirtoväki ja siirtoväen lapset tulivat kouluun. Alavudella on tullut Karjalasta siirtoväkiä noin 3000. Ja lapset aloittivat koulun, hyvin monet myös oppikoulun. Ja tämä tie, joka menee tuosta tuonne jäähallille, tämä Karjalan tie, se saikin nimensä siitä, että nuo kaikki talot, jotka siinä on, ne vanhemmat, on siirtoväen asutustiloja, joita annettiin siirtoväelle 2 hehtaaria maata ja sitten rintamamiestalo rahoitusta. Ja Karjalan tie, se oli ennen Karjalan katu, mutta se on Karjalan tielle. Mä muistan ne kaikki talot, siellä oli Uismi, Mursula, Rantamäki, Saukkoranta, Luuri, Terentjes, Uismin, Haapaho, Pylkkä, Kuju. Ne talot oli sinne tuotu. Ja se oli semmoinen mun aikainen ykkösluokan koulutie ja ehkä se oli sitten myöhemmin. Mä muutaman tästä näitä tilastoja luen, että 46-47 sodan jälkeen oppilasmäärä koulussa oli 252. Kun lukio aloitti, ei kuitenkaan ykkösluokalle tullut kuin joku 30, eli 276. Sitten kun kaikki luokat oli täynnä, eli ne 3 lukioluokkaakin, niin oppilasmäärä tuli yli 400. Ja seuraavana vuonna nousi 59-60 500. Vuonna 1961-62 niin Alavuden niin kuin yhteiskoulussa, joka sitten käsitti tavallaan niin kuin yläkoulun ja sitten kutosen, vitosen ja nelosluokan, niin oli yhteensä 752 oppilasta. Ja ne 752 oppilasta oli tämä yhden rehtorin alaisuudessa. Voin kertoa sen, että se talous siihen aikaan ja rakennus ei ollut helppo. Rehtori kävi iltaisella kylällä pyörimässä taloudessa myymässä vakuutuksia ihmisille,
vakuutuksista saatiin rahaa, järjestettiin tilaisuuksia, äitienpäiviä, juhlia, kaikkia. Saatiin opettajien palkat maksuun. Rehtori laittoi oman nimensä takaajaksi usein koulun lainoihin. Silloin ei ollut vielä kunta mukana huomioon. Kunta antoi tietyn avustuksen. Mutta Alavudellakin oli yksi pankki, erityisesti yksi pankki, Alavuden säästöpankki, joka tuki koulun toimintaa huomattavasti. Ja sitten yksityishenkilöt. No sitten kun, joo, otetaanpa seuraava, niin tästä tulee tästä Lumialasta. Koululla oli hyvin voimakas urheilutoiminta. Koulun urheiluseuran nimi oli Isku. Paini oli yksi laji. Ajatelkaa koulusta, jos tästäkin nyt pojat tuosta otetaan painitrikoon päälle ja laittaa yhteiskuvaan tällaisen. Tämä koulujoukkue osallistui varmaan Vaasan Etelä-Pohjanmaan painikisoihin ja rehtori veli Lumiala olikin tämän painin niin kuin suosia. Mä muistan, kun Alavudella järjestettiin Suomen mestaruuspainit, niin Lumiala kehitteli semmoisen uuden pistelasku, semmoisen näyttötaulun. Se perustui siihen, että oli siniset lamput, punaiset lamput. Ja tuomarit painoi sieltä aina, niin kun sieltä syttyi lamppu näin, niin se tuli piste näin. Se oli, niin kuin sitä, se oli elektroninen näyttö silloin. Ja se on ollut 60-luvun alussa. Se oli tehty sellaiseen paneerilaatikkoon ja ne lamput oli maalattu sinisiksi ja punaisiksi. Se oli semmoinen, silloin yleisö pystyi seuraamaan, että mihinkä tuli pisteen. Joo, no tämä Lumiala oli persoona muutenkin. Hän oli myös kiistelty henkilö. Mä muistan, kun hän kävi semmoisessa TV-ohjelmassa kuin Tupla ja Kuitti. Tupla tai Kuitti. Se oli tietokilpailuohjelma. Ja Lumiala oli siellä aiheesta Kennedyn perhe, klaani, eli USA-presidentin suku. Hän menestyi hyvin siellä, mutta sitten kun hän tuli, aina kun hän tuli Helsingistä näistä nauhoituksista, niin hän istui ravintolavaunussa junassa sitten sen matkan ja käveli kyllä sitten asemalta tuohon kotiinsa, mutta se oli sitten taas. Ja sitten hänellä oli semmoinen koira, semmoinen kultainen noutaja, joka seurasi. Paljon olisi kerrottavaa tästä Lumialasta. Hänellä oli, mistä mä tykkäsin, hienot autot, Citroen Idea, Citica, kissa. Hänellä oli niitä aina. Se oli stailia. Mennään seuraavaan. No joo, tässä ollaan sitten vanhan koulusalin jumppasalissa. Siinä on tyttöjen voimistelua. Hyvin iso osa silloin voimistelussa, niin poikien kuin tyttöjen, niin oli tämmöistä riviä yhdessä ja rytmivoimistelua. Eli tässäkin mä en nyt tiedä, tässä on ihan jumppaa, mutta tämä voi olla joku, tässä täyttää olla joku ohjelma. Jumppanaiset tietää, että mitähän siinä nyt kuitenkin vähän niin kuin poseerataankin. Mä muistan tyttöjen voimistelunopettajana oli semmoinen kuin Kaarina Helinko. Hän oli 50-luvulla hyvin sellainen, jäi mieleen, kun hän ihan keväällä aina, niin ne oli niin ruskea, että ei kukaan. Valkoinen anorakki päällä hän hiihteli tyttöjen kanssa kuuden eri ryhmän kanssa, aina 10 joka ryhmän kanssa, 60 kilometriä päivässä. Oli kovakuntoinen ope. Ja silloin nimittäin hiilettiin sellaisia vanhoja. Joo, mennään sitten poikien jumppasaliin. No, tässä on sama sali ja tämä on nykyään niin varmaan poikien mielilaja. Ja siinä on hevonen ja rekki ja sitten siinä ollaan vähän permannolla. Siellä tämä Veikko Lavola, Viki, avustaa rekillä siellä. Hän oli erikoinen liikunnanopettaja, että hänellä oli joko harmaa tai musta puku päällä tunti. Meitä voisi naurattaa se, että mikä se sellainen liikunnanopettaja on. Mutta kun Veikko meni rekkitangolle, teki ensin puikkauksen, kiitopyörähdyksen, kipin ja sitten muutama jättiläisen pyörähti sen päälle, niin kaikkia ei tämä voi tuntua. Veikko oli sodan SS-mies ja hän oli persoona siitä, että jos hän tuli jalkapallon kanssa tuonne kentälle, kaverit tuli, ope, mitä me tehdään?
ei mun mitään. Ope, mitä ne tehdään? Painu kotiin siitä. Eli Veikko ei olekaan ymmärtänyt, toinen ei ymmärtänyt, että ehkä pelataan jalkapalloa. Toinen hyvä juttu on sitä, kun pelattiin pesäpalloa. Koululla ei kovinkaan monta pesäpallomailaa. Oli semmoinen kuin kuningasfiiber-maila. No sitten kun oppilaat sai tuoda ne kamat sinne kentälle, niin jotkut sitten tyhmät löi mailalla kiviä. Toinen syötti ja toinen paukutti menemään. Mä muistan yksi sellainen mun kaveri Hertoinen, pieni oppilas tai pienikokoinen poika. Peikko näki, että mitä sinä teet? Mitä hän näki? Sano sitten, että painun matkoihin siitä läskikoikeen. No, se oli häpeällinen juttu ja kaveri lähti kotia sitten. Ja mun mielestä se nimi Läski Kolibri, niin mä en tiedä, mistä se Veikko sen nappasi. Mutta se oli, ehkä se oli, että oot pieni, mutta luulet olevassa jotain. No sitten meni eteenpäin. Tämä meni tämä 40-50-luku tuolla koulussa aika vauhdilla. Sieltä on teillekin muistoja. 50-luvulla ruvettiin pitämään ilsuja. 50-luvun ilsut oli kova. 60-luvun vielä kovempaa. Kaikista kovin ilsu oli joulu-ilsu. Se oli monipuolisella ohjelmalla ja se piirileikki tietenkin sitten, niin kuin teilläkin on. Ei ole leskeä ollenkaan tai pappa lupasi talolle. Ja kaiken kaikkiaan sitten vielä, kun ilta oli loppunut, kirkonkylän pojat lähti Keletalla saattelee asemankylän tyttöjä 5 kilometriä. Jonkun hallin saada siellä perille, mutta takaisin piti potkutella. Ja poikia oli sellaisia lauma, semmoinen 10 potkukeletta, semmoinen tehtiin sellainen juna ja tultiin vauhdille. Joo. Katsotaanpa, mikä se kuva seuraavaksi antaa. No tässä on tämä on oikeastaan tuosta, missä nykyään lukion parkkipaikka siinä lukion. Niin siitä edestä tämä on välituntialue, että tuommoinen vähän niin kuin heinälle käynyt pelto. Siinä pelataan, siinä on näköjään, onko siinä pesispeli sitten meneillään. Nyt otetaan aika tiuhaan näitä kuvia, tässä on muutama koulupäivä. Tämä kuva tyttöjen käsityö, kaksoispulupetit, siinä on kutimet kaikilla ja ahkeroidaan siihen. Otetaan seuraavaksi sitten. Tämä poikien käsityötila oli aika erikoinen paikka. Se oli tuo vanhan koulun kellarissa. Ja tuo joke tuossa, niin sitä sanottiin puumaisteriksi. Se oli Toivon palomäki. Siellä tehtiin kaikki teki yhdessä. Vasaranvarsi, kirvesvarsi, korurasi ja sitten tehtiin semmoinen talousjakkara. Tunnettiin lypsyjakkaraksi melkein, tai saunajakkara. Ja siellä oli yksi kone. Se oli sorvi, joka tuosta pikkusen näkyy tuo reunan. Aina kun se sorvi laitettiin käyntiin, niin piti oppilaan huutaa, että käynnistä on. Se oli niin kuin varoitus, ettei kukaan mene tuonne remmien tai viereen. Kerran oltiin sitten, tämä on, menee jo 60-luvulle ja mä vähän tässä ehdin mitään eri kautta. Yksi kaveri teki sellaista saunajakkaraa, joka laitettiin, se oli koivua. Siihen laitettiin niin kuin jalat kiinni, silloin ne kiilattiin. Se laitettiin kiila sinne sen jalan sisään, että se levisi, että se pysyi. Yksi kaveri, yksi joukko teki sellaisia kiilatappeja. Se kuoli näin moralla niitä, niin kuin, että kämmeni ja sitten kun ranteen. Kuinka ollakaan se lipsaitus ja moratikas granateeseen. Aivan kamalasti. Opettaja meni vähän paniikkiin. Ensimmäisenä se kysyi, että yönnäntiin. Paljonko sulla on käsityä? Se sanoi, että kymmenen. Ei, kuutosen saat. Ja hakekaapa helinko. Helinko oli tuon kirjanpito-opettaja. Helinolla oli auto. Mä lähdin sitten Helingon ja Joukon kanssa vertavuotava ranne tuonne sairaalaan ja painoin siinä jollain tyynyllä siinä sen matkan. No siellä se sitten on mentiin kiinni ja Jouko pelastui siitä tilanteesta.
Mutta sitten sanoi niin, että kun hän oli armeijaan menossa kutsuntoihin, niin lääkäri oli kysynyt, että onko se yrittänyt. Sillä oli ranteessa se viiltohaava just siinä. Eli lääkäri oli luullut, että hän olisi yrittänyt lähteä, mutta eihän siinä ollut kysymys. No. Sitten katsotaan, mitä sieltä seuraavaksi seuraa. No niin, nyt kun ollaan keväässä, niin tuohon aikaan myös hiihto. Se oli aika kovassa. Koulussa pidettiin hiihtokilpailut ja kaikki oppilaat osallistuivat. Sarjat meni 1, 2, 3, 4, 5 ja sitten eteenpäin. Tässä noustaan, tämä kuva on tuon liikuntahallin tai kuntoutran takaa. Sitä pientä männikön reunaa nousee yksi Samaren Seppu siinä. Silloin oli suksimerkki ja Järvinen oikein kova ja sitten oli Silvot ja Laasoset ja Lastokootit. Ja sitten tuli hienot sukset, siniset karhut. Joo, mennään vielä eteenpäin. Ja tässä välitunnin viettoa Monton reunalla. En tiedä. Kun teillä ei ole niin paljon tuolla toisella puolella olemista, niin oletteko te viettäneet tuossa Monton reunalla välitunteja? Ennen siinä oltiin ja siinä on Huopatossuissa. Siellä on Kinnasta, jollakin jo aika vaatimattomat talvivaatteet olisi, ei ollut toppavaatteita, mutta oli sellaista kerrospukeutumista. Totta sitä, että alla oli äitin vaatteet ja päällä isän vaatteet. Joo, mennään sitten uudelleen. Joo, siinä on luokka valmistautumassa hiihtoretkelle. Aika pian otetaan uskuvan äsken. Karvalakit, jossa oli nuo liipaat, jos ne saatetaan ympäri. Tuommoiset takit. Sukset on tuossa, jos olen tehnyt aivan paljon alakukantaisin. Tuolla näkyy jo lukiorakennuksen kellarikerros takana. Eli tämä on siinä 50-luvun lopulla. Joo, mennään sitten seuraavaan. Kukas tietää, mikä tässä on menossa? Ehkä arvailuja näkyy. Keväällä 17. helmikuuta tässä. About. Niin, tässä on penkinpainajaisajelu, jossa lukion tai 8-luokkalaiset ajelee viimeisen kerran kouluun. Ja te tunnistatte tuon talon tuolla takana. Se on tuo punainen hirsitalo, joka on tuo Sepposen talo tuossa. Tuollainen kulkue siinä on. Siinä on Suomen hevosta, liinatukka, liisi ja muita oppilaati. Oli kyllä itse mun mielestä suitsissa. Ja sitten mennään taas eteenpäin. En ottanut näitä vanhan koulun sisäkuvia, eikä niitä kovin paljon olekaan kuin luokkakuvia. Tässä on yksi vanha kuva. Tällaiset trappuset nousi koulun toiseen kerrokseen. Siinä oli tällaista klassista muotoa. Ylhäällä oli sellaiset pattaat, jossa oli hyvät kivupuulat sitten ja se oli juhlava. Siinä oli hieno tunnelma ja ne käytävät ja aulat oli tilava. Mutta ne on mennyttä sitten, ei niitä enää ole. Joo, mennään sitten seuraavaan. Tässä nyt näkyy sitten semmoinen 60-luvun koulu. Miljoonaa. Montolta päin katsottuna tuossa on tämä ensimmäinen tämä koulu, joka valmistui lisäosana 47 ja sitten tuo lukio valmistui 57. Täytyy sanoa, että alavuodella 50, 56, 57. Asemakoulu on rakennettu 56, tämäkin keskusta ala-aste 56
lukio 56. Sitten se oli siis sellaista aikaa, että tosi rakentamisen aikaa ja vielä kouluja rakennettiin nämä. Joo, mennään sitten taas seuraavaan. Kuka tuo vaihtaja on? No tässä on sitten välitunnille kokoontunut luottokuva. Ja siinä on Veikko. Mä en aina täspettäisi tiedä. Tuossa oli sisäänkäynti, josta mentiin vahtimestarin asuntoon. Ja kuinka ollakaan tässäkin kuvassa on läheisiä. Siinä on mun vanhin sisko Kirsti. Kirsti Vartikainen. Hänellä on tuollaiset mustat henkselit tuossa keskivelissä Kirstossa. Ja Veikko on nyt siinä samassa armaassa puvussa, mikä oli hänen niin kuin työasuja. Tämä on varmaan ehkä joku 57-58 otettu kuva. Joo, mennään sitten eteenpäin. Sitten oli näitä käsityökuvia. Siinä on vielä tuommoinen, näyttäisi, että olisi puuhella, mutta onkohan se. Se voi olla. Ei kyllä sitä tiesi varmaan. En tiedä, sanotaanpa te. Puuliäänne, niin koska siinä on noin reelinkit tuollaiset kuivatusreelinkit. Siinä virkataan. Vai eikö? Joo, virkkauskoulut. Alavuden sen silloinen oppikoulu ja yhteiskoulu, niin vaikka se oli teoreettinen koulu, niin tämä rehtori Lumiala halusi, että siinä pidetään aika paljon myös käytännön opiskelua. Oli metallityöt, oli tekninen piirustus, kemiatyöt. Eli se oli vähän niin kuin ammatillinenkin oppilaitos omalla tavallaan, vaikka sitten oli kielet ja matematiikkapaikat tehdä. Joo, ja se on seuraavaksi sitten. Mä tähän samaan juttuun niin haluan liittää myös tämmöisen alavuden kehityskuvan ja muutaman kuvan, miltä täällä tässä keskustassa näytti. Tämmöinen tienviittojen rykelmä oli suurin piirtein nykyisen tuon, missä on tuo alavusikkonoiden, tai toi kuulan risteyksen niin järven puoleinen kuulun. Lapualle on 68,2, Mäyrylle 23,1, Alavuden asemalle 3,8, Virtain kirkolle 44 ja Herraseen 40,3. Putula on 11,3, mikä on tuonne Putula peräisenä. Tämä on mun mielestä erittäin hyvä kuva, alavuskuva. Vielä miehet laittaa. Olisi kiva, jos olisi vielä tuo kyltit vieläkin jossakin. Joo. Järvikin sieltä näkyy ja se oli semmoinen takana muuntaja ja sitten vanhan pikkupappilan ulkorakennus. Joo, ja jatketaan taas. Tämä kuva on otettu suurin piirtein nykyisen Omasäästöpankin kohdalta ja Yntäjän sen kauppakeskuksen. Siinä oli Esson huoltoasema. Jos joku on katsonut Amerikan keräilijät, niin tuo Esso-kyltti olisi siellä kova sana. Oikealla näkyy pieni kioski. Se oli semmoinen Kivirannan kioski. Kesällä auki. Siitä sen yläpuolella oli poliisilaitos. Sitten tuo oikealla korkeammalla oleva on Alavuden osuus. Se purettiin 70-luvun vaihteessa. Sitten tämä vasemmalla tuon Esson takana oleva rakennus on osuuskauppakyntäjän liikerakennus. Tuo, jossa on siivulat, niin tuosta kylän läpi kulki semmoinen kuin Kolisto-oja. Ja keväällä se aina tulvi niin, että tuossa oli vettä oikein tosi paljon tuossa välillä, että se laski järven siitä. Se on tietenkin ihan tuommoinen savinen hiekkatie meni kylän läpi.
Joo, seuraavaksi. Onko tuo nainen vai mies? Yksi mies on. Suht lihava. Nyt on alakodella meininkiä. Mä sanoin, että 56, 55 ja 57 rakennettiin paljon. Niin vuonna 1955 järjestettiin Alamudella isot maatalousnäyttelyt. Tämä kuva on, te tunnistatte ehkä vielä tuon nykyisen Nordean, tai ei se enää Nordea, mutta kuitenkin Alamuden säästöpankin rakennuksen tuossa oikealla. Se valmistui vuonna 1932. Ja 55 oli tehty tuollainen parkkipaikka siihen, missä nykyään on. Tuo on varmaan Milanos pizzeria tuossa kohtaa, missä noin linja-autot. Autot on siinä hyvässä järjestetyssä. Ja kyllä puhisi ihmisiä todella paljon. Katsotaanpa seuraava, jos se on vielä siinä. No, siinä on sitten Alamuden järvi, Kirkkojärvi. Tämä on aika vanha kuva. Tässä on kyllä jo uusi kirkko. On paisunta aika. Säästöpankki on siellä paikallaan, niin kuin nykypäivänäkin vielä. Ja kirkko. Muita rakennuksia ei oikeastaan nykyään enää ole. Tuossa on noin ranta, vesi on noin siellä Huhtapuiston reunamalla. Ja vieläkin mennään eteenpäin. Se, miksi me näytän näitä, tähän on otettu, niin saatte pienen kuvan siitä, minkälainen tämä alkus on ennen ollut. No mä palaan vielä tuohon mieliaiheeseen, tämä Veikko Lavola. Mä asuin itse tuossa koulun vieressä ja mä olin kansakoulussa silloin kakkosella kolmosella. Ja kun päivät päättyi kello 13 tai 12, äkkiä luistimet jalkaa ja montun. Mä pääsin aina mukaan lukiolaisten ja oppikoululaisten peleihin. Veikko otti aina töpitun sääntö. Tässä on luisteltu varmaan otettu aikaa. Niin nyt Veikolla on sitten harmaa palsa ja tuollainen harmaa krimi lammas. Sitten hän laittoi aina tulokset, niin oli semmoinen tupakka kuin klubi. Siinä oli kova pahvinen kansi. Veikko säästi, kun se tunti klubia, niin ne kannet ja kirjoitti niihin aina sitten oppilaan nimen ja tulokset. Ja niistä tuli semmoinen tilastokortista. Joo, mennään sitten vielä eteenpäin. Jaksatteko te vielä vähän aikaa? Tämä kuva on otettu noin 1970 tästä pihasta. Ja siinä on vanha koulu saanut uuden värin. Se on ruskahtava. Polkupyörät on suhteellisen hyvässä järjestyksessä. Muutama Toyota Corolla taikka siellä oli. Ja siellä on lippukivilmä esimerkiksi lukion salossa. Se on, kun näyttäisi, että on kevät, että on vähän vielä. Vai onko tuolla aurinko? Säädettävää. No joo, sitten tapahtuikin aika paljon 60-luvun lopulla. Suomi oli siirtymässä peruskouluun. Se tarkoitti alavillakin sitä, että oli tämä entinen kannatusyhdistyksen yhteiskoulu, niin se siirtyi kunnan omistukseen, se tuli kunnallinen keskikoulu. Kunta rupesi maksamaan. Kunta rupesi maksamaan kirjat, ruokailut, matkat ja opettajien palkat. Tuohon 70-luvun alkuun, tai 69, tehtiin päätös, että rakennetaan uusi koulu. Se oli kansalaiskoulu, joka on nykyinen yläkoulu, jota on nyt sitten muutama lisäsiipi rakennettu. Eli tämä runko ja tämä saali tästä näin, niin tämä on rakennettu 1969. Ja tässä oli aluksi sellaisia juttuja, että tämä menettiin tehdä matalampana tätä salia. Mutta sitten lentopallon puolesta saatiin puhuttua niin, että korkeutta pitää olla tarpeeksi. Ja tämä tehtiin sitten, nostettiin 1,5 metriä. Muuten tästä olisi tullut vähän susi, jos tämä olisi ollut se matala. Mutta tämä on palvelu nyt sitten siitä 1969.
peruskoulun ja sitten yläkoulun ja yläasteen salina ja muidenkin koulun, keskuksen koulujen salina. Joo, sitten jatketaan. No joo, tämä on sitten tämä kuva. Tämä on mulle semmoinen logo, mistä mä tuun pitämään aina huolta. Mulla on tätä on vähän stilisoitu. Alun perinhän tämän värit on ollut oranssin, kellettävä ja sininen. Tämä on mun mielestä todella hyvä logo. Ja tämähän on Alaveden yläkoulun. Muutama sana näistä, mitä mä nyt olen tässä näyttänyt, niin nämä kuvat on pääasiassa tämmöinen kuin Johannes Bernhard Saari, oli valokuvaaja täällä varmaan 50 vuotta, ammattivalokuvaaja, niin J.B. Saaren kuvia. Muutamia kuvia on sitten kerätty muualta. Mä oon mennyt näitä alavusaiheisia kuvia tässä nyt, kun näitä eläkepäiviä on ollut, niin käynyt läpi varmaan 5000. Erilaisia rippikuvia, kastekuvia, hääkuvia, hautajaiskuvia. Ja olen yrittänyt löytää sieltä aina jonkun niistä kuvista, että olisiko mitään tuttua tuossa. Että aika on kulunut kyllä aika hyvin siinä, että jos te haluatte tutustua niihin kuviin, niin semmoinen kuin J.B. Saaren arkisto, hakekaa sinne jäsenyyttä ja voitte päästä uskomattomaan historiakertomukseen niiden kautta. Mutta vielä mä haluaisin tässä lopuksi niin muutaman sanan. Siis mä tarkoituksella en ole puhunut tästä nykypäivän yläkoulusta, vaan tämä oli se historia. Te pääsette siihen kiinni tästä 70-luvusta, mutta mä kerron tänne. Että kun tuli uusi peruskoulu, niin mitä se tarkoitti sitten? Jos mä sanoin, että tuo aikaisempi oppikoulu oli sen sivistyksen tuolla mahdollisuus kaikille, niin peruskoulun tavoitteena mä näen luenkin täältä on ollut ensinnäkin oppimisedellytysten kehittäminen, siis teille järjestäjä, koulujärjestäjä haluaa hyvät edellytykset opiskella. Sitten yläkoulun tunne-elämän kehittäminen, siis jokaisella empatia, sympatia, myötäeläminen, suunnitelmat, tunteet, niin että niitäkin opetettaisiin ja niiden käsittelyä. Tiedon hankinta on yksi iso asia. Mä toivon, että te otatte tämän tiedon hankinnan myös ihan tosissaan. Jokainen voi oppia tosi paljon. Motivaatio on tosi tärkeä. Sitten tämä yhteiskunnan jäsenyyteen ohjaa. Yhteiskunta, se ollaan me kaikki tässä, nuoret ja vanhat vanhukset. Ja se yhteiskuntavastuu, mitä nuorillekin tulisi rakentua. Omien ajatusten, kokemusten, perheen, ystävien, kaikkien kautta. Mä toivon, että te ihan määrätietoisesti haluaisitte kehittää itseänne yhteiskunnan jäseniä. Sitten jokaisella yksilöllä on tietenkin oikeus, että hänellä on oma arvo. Se on oikeus. Ettei tarvitse lauhasielu, voi ajatella persoonallisuudesta. Sitten tämä, sanotaan 7-9-luokka, että tämmöisen erityisharrastusten kehittäminen. Omia taitoja, musiikin, taiteen, fyysisiä, erilaisia taitoja, että niitä löytäisi itseltä, että mä voisin tuota ja tuota tehdä ja tuohon mä uskallan niin ryhtynä. Ja ehkä vaikuttavin tavoite ja käytännön toteutus peruskoulussa on ollut tasa-arvoisen opiskelumahdollisuuden luominen kaikille. Asuinpaikasta ja taloudellisesta tilanteesta riippuu. Ja ihan sitten yhteisesti, te olette kyllä ollut tosi hienosti, aivan mahtavasti olette ollut tämän hetken. Niin mä toivon, että sekä opettajat että oppilaat, että kaikki. Sitten kun 9-luokkalaiset koulun päätätte,
että te lähdette täältä hyvällä mielellä. Hyvin muistoon ja positiivisen asenteen omaavina koululla kohtaan. Ja että te viette sen tulevaisuudessa myös omille lapsille. Alavus on ihan hyvä paikka asua, ei tämä maailman napaa ole, mutta täällä on tosi paljon hyvää. Joo, kiitos teille kaikille ja oikein hyvää kevättä. Kiitos. Todella, todella kattava historiikki. Kiitos Kyösti. Ja tästä on nyt hyvä. Tiedetään, mistä ollaan tähän tultu ja nyt sitten, missä koulua jatketaan. Koulupäivä jatkuu, työt jatkuu, ei mitään. Opettajan johdolla omaan luokkaan. Mennään täältä päästä, 7 lähtee vaikka eka ja sieltä 8 voi päästä toisesta ovesta järjestyksessä ja tästä.